Anteeksi rouva. Eikö nämä tullut huonoa aikaa? Ei, ei. Ei sen intohimon tarvitse mihinkään kadota. No, yksi lomma tässä kyljessä ei mitään haittaa. Nämä on ihan hyviä säilykkeitä. Ei näistä mitään alennusta anneta. Mulla on sulle hyviä uutisia. Noista sarjakuvalehdit. Joku roti sentää. Pysähdy, Pentele! Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Tää kaappi on ollut käyttämättä vuosikausia. Mikset sä itse lähde? Sillalta alas. Syön. Sokeria 6 kiloa. Ah, sinne meni! 30 euroa. Eikö sulla ole mitään töitä tehtävänä? Oh, vähän lämpöön loikoilemaan. Ja jos se ei neidille passaa, niin sä saat etsiä itsellesi uuden työpaikan.